Terve! Täällä sitä ollaan meteoriihillä ja toivottavasti tänä iltana näkyy tähdenlentoja. Tausta ja täällä on avaruutta kyllä ympärillä aivan tarpeeksi. Tää on vanha meteoriitin putoamispaikka, niin täällä kyllä näkee illalla hyvin, jos sattuu putoamaan vaikka meteoriitti, mistä sitä tietää, mutta toivotaan nyt, että ihan tähän putoisi. Tässä on hienot maisemat ympärillä. Mä käännän kameraa, niin näette vähän. Siis tää on 8 kilometriä tää halkasia tässä, mihinkä tää meteoriitti on aikoinaan pudonnut, että melkoinen paukku ollut 500 miljoonaa vuotta sitten.